ei poika levoton unta saa, kun kuulee kuiskauksen kaapista. Vaikka täytyis jo nukahtaa, hän oveen koputtaa. Ja taikakortti aukeaa. Ryhmin rakkeen pelhoja tuorella kaaterin neunalla hurjana soittaa. Millit, millit, kukkosen lailla myrskyn silmässä purkuja hakkaa. Toppi, moppi ja moppi, toppi, tuhannen ihperin voimalla koppi. Näin joukko vuorelle suunnistaa, poika urhea seurana. Käsi kädessä marssin läpi suurten metsien. Lokero 347 3301 Tampere.